ahdistaa. Rauhoitu nyt jumalauta, kun te ette kuulu millään tavalla tähän juttuun! Me ollaan sun perhe! Mitä sä huudat äidille? No en mitään! Sun äiti nyt käy vaan vähän ylikierroksilla. Ai, mä käyn ylikierroksilla. No jos saisit auto, niin... Siis vertaisten mua nyt autoa vai? No siis, anteeks, perhehali? Perhehali. Silleks sä luulet kaikesta selviä? Halataa kerran ja sitten kaikki on taas hyvin, niinkö? No mä nyt, Tajuutsä, että mä en halua sua edes mun lähelle! No mikä nyt on? Mä en saa happea, mun täytyy... Mä haluan, että vastedes sä nukut sohvalla. No eikö se nyt on vähän liikaa? On! Mutta en mä voi sua lattiallekaan pakottaa. Kun teitä kahta kattoo, niin... Niin mitä? Mä en ehkä koskaan halua mennä naimisiin. En ainakaan miehen kanssa. Jaa.